No niin, tervehdys taas. Kesä on tuossa tulossa kovaa vauhtia ja nyt alkaa nämä talven videot olla pulkassa. Siellä joitain materiaalia vielä on, mutta nyt ajan tässä jättäytyä kuvaustauolle ja kesällä kuvailen uutta materiaalia ja syksyllä sitten editointihommat jatkuu ja uusia videoita sitten taas tulee, niin ei muuta kuin kiitokset kaikille, ketkä ovat tilannut ja ottaa seurannut kanavata, niin hyvää kesää kaikille. Nähdään syksyllä. Hei. Noin, elikkä minäpä nyt täältä sääjän tätä. Täällä on tämä potiikka, jotta siinä tapahtuu. No niin, pöljyys tuli tuossa. En 12 volttia jää kytkemättä tuohon kokonaan. Mutta nyt pistän tuota päälle, että katsotaan tapahtuuko mitään. Tumps! Oho! Perket jo! Hui saatri! Sehän vetäisi 10 amperia kuule sieltä